tässä tuli hakemaan vielä meidän uppeasta majoituspaikastamme mun tavarat ja lähden itse kanssa tälle kentälle. Eilen illalla pitivät porukat mulle syntymäpäiväjuhlat ja oikein mukavaa oli. Mukavat kekkerit, kakku oli tehty ja lahjoja tarjolla. Nyt sitten vuotta vanhempana voi mennä taas levollisin mielin töihin. Tiedän, että taas jaksaa ainakin vuoden. Ja nyt tosiaan niin tarvitsen takaisin työmaalle, ei muiden tarvi odottaa. Jos ottaa sillä mallilla lisää näitä videoita. Elikkä vähän kuvaa tästä paikasta, missä me asutaan. Olen professori Jailari, missä asuu. Sitten on suihkutilat ja vessa on tuossa. Ja sitten tämä, mikä tämä nyt on, naveta yläkerta, siellä me asutaan. Meitä on tällä hetkellä 5 henkeä asuu siellä ylhäällä. Ja ihan mukavat tilat siellä, onko se on ilmastoitu paikka. Viittii sielläkin nukkuu. Paljon sen ihmeellisempi. Todella kuuma täällä on. Tämä viikko enää ollaan täällä. Tämmönen näin. Ilmastointi pohottaa. Mukava käydä välillä sisällä. Siellä nurkassa on mun paikka. Teri on siinä. Muut on tuolla nurkassa. Kyllä kelpaa. Sitten katsomaan päivelemään työkaluja esiin. Tämä on hommi. Kaikki on isompaa Texasissa. Tämäkin sadekuuro tuli aivan yllättäen.